myös. Aihe on kasvun paikka. Meidät on kutsuttu kasvamaan. Meidät on kutsuttu enenemään. Me voisimme tehdä sillain tässä näin puolessa välissä tilaisuutta, että nousemme ylös kuulemaan Jumalan sanan paikan täältä Efesolaiskirjeestä luvusta 4 ja jakeet 11-15. Ja hän antoi muutamat apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, toiset paimeniksi ja opettajiksi, tehdäkseen pyhät täysin valmiiksi palveluksen työhön, Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Kunnes me kaikki pääsemme yhteyteen uskossa ja Jumalan pojan tuntemisessa, täyteen miehuuteen, Kristuksen täyteyden, täyden iän määrään. Ettemme enää olisi alaikäisiä, jotka ajelehtivat ja joita viskellään kaikissa opintuulissa ja ihmisten arpapeleissä ja eksytyksen kavaalissa juonissa, vaan että me totuutta noudattaen rakkaudessa kaikin tavoin kasvaisimme häneen, joka on pää, Kristus. Olkaa hyvä ja istukaa. Tämä Efesolaiskirjan paikka ohjaa meitä kasvamaan. Alaikäiset tulevat täysi-ikäisiksi, täysi-ikäiset kasvavat keski-ikäisiksi, keski-ikäiset varttuvat sitten vanhemmiksi. Näin se elämänkin kierto menee ja näin Efesolaiskirjeessä meitä kuvataan ja meidän tätä uskovaellusta kuvataan kasvamiseksi. Ja jos tuon viimeisen jakeen loppuosan kuulitte oikein, kasvaisimme häneen, joka on pää, Kristus. Eli kasvulla on päämäärä. Raamattu antaa monia asioita, missä meidän tulee kasvaa. Tärkein, varmasti sellainen ja kultainen sääntö Raamatussa on tämä lähimmäisen rakastaminen. Efesolaiskirjeessäkin tästä mainitaan. Olkaa sen sijaan toisianne kohtaan ystävällisiä, hyväsydämisiä, anteeksi antavaisia toinen toisellenne, niin kuin Jumalakin on Kristuksessa teille anteeksi antanut. Tämä oikeastaan kiteyttää tämän ensin luetun Efesolaiskirjeen paikan. Se kiteyttää sen kasvun lähtökohdan. Tämä kiteyttää sen, että ensin Jumala on tehnyt jotain. Ensin Kristuksessa me olemme anteeksi saaneet ja meille on anteeksi annettu. Meidän tulee välittää sitä, mitä seurakunnan pää on. Mitä seurakunnan pää on antanut esimerkiksi kasvusta. Meidän tulee kasvaa enemmän ja enetä Kristuksessa Jeesuksessa. Jos tämä ei vielä herättänyt sinua ajattelemaan, että vielä kasvun varaa on. Matteuksen evankeliumissa 5 ja 48 annetaan kyllä sellaiset päämäärät meille kasvusta, että ehkä siinä vaiheessa me heräämme, mihinkä meidän kasvu tulisi johtaa. Luen tämän Matteuksen evankeliumin kohdan. Olkaa siis te täydelliset, niin kuin teidän taivaallinen isänne täydellinen on. Nyt ainakin minulla tuntuu, että tässä on aika paljon varaa vielä kasvaa. Päämäärä on olla täydellinen niin kuin meidän taivaallinen isämme on. Tätä minä olen ajatellut, että tämä maailma olisi kuulkaa taivas,
jos me olisimme tässä täydellisiä. Jos me olisimme täydellisiä siinä lähimmäisen rakkaudessa, rakastaisimme toisiamme niin kuin itseämme. Kenelläkään ei olisi puutetta. Kenelläkään ei olisi yksinäisyyttä, koska aina olisi joku, joka olisi rinnalla. Mutta ihmisinä monesti itsekkyys ja monet asiat valtaavat mielemme. Monet huolet, murheet vievät voimaa siltä, että voisimme olla lähimmäisille avuksi. Joskus ehkä tuntuu hyvin lohduttomaltakin. Näemme paljon hätää lähimmäisten elämässä. Näemme hätää ja meillä ei ole keinoja, mitenkä auttaa. Saatamme kamppailla monenlaisten, jopa syytöstenkin keskellä. Enkö minä ole tarpeeksi kasvanut? Enkö minä ole tarpeeksi hyvä? Voisinko minä vielä tehdä jotain enemmän? Aloitin tällään hyvin ajatuksia herättävällä tavalla. Mutta palataanpa sinne kasvun lähteille. Mitä sinun elämässäsi on jo tapahtunut? Mitä on jo tapahtunut, että kasvua on tullut? Efesolaiskirjeessä puhutaan perustavanlaatuisesta tapahtumasta 5. luvussa ja 8. jakeessa. Ennen te olitte pimeys, mutta nyt te olette valkeus Herrassa. Vaeltakaa valkeuden lapsina. Se muutos, mitä ihmisessä tapahtuu siinä hetkessä, kun ihminen tulee pimeyden keskeltä valkeuteen. Me tulemme Herran luokse. Me tulemme valkeuden Isän luokse. Ja Raamattu kehottaa meitä vaeltamaan tuossa valkeudessa, valkeuden lapsina. Uskoisin ja näkisin, että Jumala, kun kutsuu ihmistä, ihminen on sitä ennen kulkenut omaa tietään, omaa elämänsä polkua, ehkä hyvinkin järjettömiä tekoja tehden, täyttäen elämänsä hyvin monilla sellaisilla asioilla, jotka eivät vie elämää eteenpäin, vaan päinvastoin tuhoavat elämää. Ja sitten kun ihminen tulee Jumalan valon alle, tuo kaikki paljastuu ihmiselle ja ihminen ymmärtää, voi kuinka sokea minä olen ollut, kuinka pimeä minä olen ollut. Olen ajatellut, että tämä kaikki on hyväksi minulle ja jopa lähimmäisilleni, mutta kaiken keskellä ihminen on kulkenut pimeydessä. Ja Jumala osoittaa valkeuden päivänä, sinä hetkenä, kun ihminen kääntyy pimeyden valtakunnasta valon lapseksi, tulee uskoon, syntyy uudesti ylhäältä, kokee pelastuksen riemun ja ilon. Silloin tapahtuu Jumalan antama kasvu ihmisessä. Hän näkee, että Jumalalle on kaikki mahdollista. Jumala voi minuakin käyttää, minua rikkinäistä, minua heikkoa. Kun minä vaellan Herran valkeudessa, Jumalan sanan tuntemisessa, uskovien yhteydessä, minun elämässäni tapahtuu muutosta, minun elämässäni tapahtuu kasvua. Se, mitä ennen minä pidin
hienona, mitä minä pidin tavoiteltavana. Se ei ollutkaan mitään, vaan nyt, uusin silmin elämäni nähneenä, saan sanoa Jumalalle ja kiittää häntä, että hän siirsi minut valkeuteen ja antaa elämälle kasvun, antaa silmät nähdä, mikä on oikein, mikä väärin. Tämä on se ensimmäinen askel, jonka ihminen tulee tällä kasvun tiellä kokemaan. Sitten me voimme ruveta ajattelemaan niitä muita vaiheita. Ensin täytyy se pimeys poistua ihmisen elämästä. Ja se ei tapahdu muuten kuin Jeesuksen Kristuksen veren kautta. Sitten otamme askeleita uskon tiellä, kasvamme. Joskus ponnistelemme itse, yrittääksemme tulla paremmiksi. Ehkä joskus me lujitamme taivaspaikkaa omilla teoillamme. Joskus me toinen toistemme edessä ehkä ylpeilemme omilla saavutuksilla. Mutta niin kuin me tiedämme, meidän täytyy aina palata sinne kasvin juureen, että kasvi voi kasvaa. Luemme täältä roomalaiskirjeestä seuraavat juureen liittyvät asiat. Mutta jos uutisleipä on pyhä, niin on myös koko taikina. Ja jos juuri on pyhä, niin ovat myös oksat. Mutta jos muutamat oksista ovat taitetut pois, ja sinä, joka olet metsäöljypuu, olet oksastettu oikeiden oksien joukkoon, ja olet päässyt niiden kanssa osallisiksi öljypuun mehevästä juuresta, niin älä ylpeile oksien rinnalla, mutta jos ylpeilet, niin et sinä kuitenkaan kannata juurta, vaan juuri kannattaa sinua. Mistä se äskeinen kasvi, jonka tuossa näimme, mistä se saa tuon kasvun, elämän, mistä se saa nuo vehreät oksat? Se saa juuresta. Niin kuin nämä Raamatun paikat tässä meille kertovat. Jos uutisleipä on pyhä, niin myös koko taikina. Jos juuri on pyhä, niin myös oksat. Jos sinä satut ylpeilemään omilla teoillasi, niin et sinä kuitenkaan kannata juurta, vaan juuri kannattaa sinua. Olet tullut osalliseksi jostain niin mehevästä juuresta, niin kuin tämä Raamatun paikka kertoo, 17. jakeessa. Öljypuun mehevä juuri. Siellä juuressa on, mistä antaa. Siellä on, mistä antaa elämää. Siellä on virrat, jotka luovat kasvua. Olen joskus maistanut koivun mahlaa. Teistä saattaa joku olla myös näin tehnyt ja saattanut kerätäkin sitä. Aloin kerran tutkimaan sitä, että mitenkä paljon tuommoinen koivu voi mahlaa tuottaa. Ja tällaisen tiedon sain, ja kyllä siinä on myös omaa havaintoakin, että jopa 10 litraa keskimäärin, kesken sellainen iso koivu voi keskimäärin tuottaa vuorokaudessa. 10 litraa nesteitä, sitä mahlaa. Ja Raamattu puhuu mehevästä juuresta.
kuinka paljon enemmän Kristuksella on annettavaa. Kuinka paljon tuo juuri, joka kannattelee meitä, kuinka paljon siellä on annettavaa meidän elämäämme. Kasvi ei voi luottaa mihinkään muuhun kuin juureen. Kasvi on juuren varassa. Kun tuulee, kasvi huojuu. On se sitten pitkä tai lyhyt. Sitä ei kannattele mikään muu kuin se juuri. Ehkä me joskus kasvimaalla me tuemme kasvejamme. Laitamme keppejä. Laitamme jotain tällaisia tukia. Mutta kun sinä katsot luontoon, luonnossa kaikki ovat juuren varassa. Puut huojuvat tuulessa, mutta ne ovat kiinni syvällä juuressa. Sieltä se kasvu tulee. Katsomme vielä tästä korinttolaiskirjeen kohdasta tätä Kristukseen juurtumista ja sitä olemusta, mitä me olemme Kristuksessa. Ettekö tiedä, että teidän ruumiinne ovat Kristuksen jäseniä? Ottaisinko siis Kristuksen jäsenet ja tekisin ne porton jäseniksi? Pois se. Vai ettekö tiedä, että joka yhtyy porttoon, tulee yhdeksi ruumiiksi hänen kanssaan? Onhan sanottu, ne kaksi tulevat yhdeksi lihaksi. Mutta joka yhtyy Herraan, on yksi henki hänen kanssaan. Nyt tämä juuri ja se oksa, joka kasvaa tuosta mehevästä juuresta, ei olekaan vain erillistä. Ei olekaan vain, että joku toinen tuolla ja jotain näkyvää, vaan ne ovat yksi henki. Se ihminen, joka oli pimeydessä, se oli ilman Jumalaa, se eli erossa Jumalasta. Mutta siinä hetkessä, kun ihminen tulee valkeuteen, valon lapseksi Jumalan voimasta, siinä hetkessä ihmisen henki yhtyy Jumalan henkeen ja ne tulevat yhdeksi. Suhde Jumalaan ei ole irrallista, se ei ole sunnuntai-uskovaisuutta tai jotain pyhän hartautta tai harrastuneisuutta tai uskonnollisuutta, vaan suhde Jumalaan on täyttä elämää joka hetki hänen kanssaan. Täyttä luottamusta siihen, että siellä elämän tuulissa, siellä taisteluissa, missä tuntuu, että kuuleeko minua kukaan. Onko kukaan, joka välittää? Tietääkö Jumala edes tämän minun tilanteeni? Niin siellä hetkessä sinä saat luottaa, että Jumalan henki on sinun kanssasi. Koska sinä olet yhtä henkeä Jumalan kanssa. Jumala asuu sinussa. Niin kuin nämä Raamatun paikat kertovat, jostain hyvin intiimistäkin kanssakäymisestä, se on juuri sitä kaikista läheisintä olemusta Jumalan kanssa, olla Jumalan lapsena. Niin läheistä suhdetta ei voi olla edes maalliseen isään tai äitiin, koska me olemme ihmisinä eri henkeä, meillä on eri henki, mutta Jumalan kanssa me voimme tulla yhdeksi. Me voimme yhtyä Jumalan henkeen hänen pelastussuunnitelmansa kautta. Ja tämä kääntää vielä tämän kasvun ajatuksen siihen, että meidän ruumiimme on pyhän hengen temppeli. Ei vain se, että meidän henkemme on yhtynyt Jumalan kanssa,
vaan tämä ajallinen olemuksemme, se kuvastaa Jumalan niin kuin asuin sijaa, kuvastaa Pyhän Hengen temppeliä. Ja temppeli kuvastaa Jumalan palvontaa. Ja se kuvastaa sitä, että me olemme antaneet elämämme Jumalalle. Me olemme luovuttaneet koko olemuksemme, ruumiimme hänelle. Emme enää ole itsemme omat, vaan me olemme Jumalan kalliilla sovintoverellä lunastettuja. Niin kuin me tänään käymme ehtoolliselle, me nautimme tuon ehtoollisviinin ja tuon leivän. Siinä me muistelemme, siinä me ymmärrämme ja ajattelemme sitä, että me olemme lunastetut kalliilla sovintoverellä. Emme enää ole itse oman elämämme herroja, vaan meillä on Herra, joka tietää, joka tuntee sinut ja johdattaa sinua ja sinun elämääsi paremmin kuin itse osaat. Niin kuin alussa kerroin, kun ihminen omassa ymmärryksessä, siinä viisaudessa, mitä luonnollisella ihmisellä on, yrittää omaa elämänsä rakentaa, hän kadottaa elämänsä. Mutta ihminen, joka tulee Jumalan luokse, niin kuin Raamattu sanoo, hän niin kuin menettää elämän, mutta löytää paljon enemmän tilalle. Te muistatte tämän tutun Raamatun paikan. Joka tahtoo pelastaa elämänsä, niin ensin joutuu sen kadottamaan. Mutta joka tahtoo omasta tahdosta ja elämästään pitää kiinni, menettää kaiken. Tämä on niin mahtavaa, kun Jumala ja Jumalan huolenpito, niin kuin me luimme jo psalmeista, siinä ei ole aukkoja siinä huolenpidossa, vaan Jumalan huolenpito on joka päivä, joka hetki, koska niin kuin tuolla psalmissa sanottiin, että hänen valta suuruutensa kannattelee. On se ihmeellistä, kuinka Jumala voi pitää huolta sadoista, tuhansista, miljoonista hänen lapsistaan, antaen elämän, antaen toivon, antaen yltäkylläisyyden. Jumala pitää kasvusta huolen. Me emme anna jäseniämme vääryyteen. Emme anna ja niin kuin ruumistamme synnille, himoille, vaan me annamme elävänä uhrina Jumalalle, vanhurskauden aseiksi Jumalalle, niin kuin tämä viimeinen virkeä lause tässä toteaa. Jäsenemme vanhurskauden aseiksi Jumalalle. Tällainen on meidän tiemme. Emme kulje, että meidän tässä kuolevaisessa ruumiissamme synti hallitsee, himot hallitsevat, vaan me luovutamme. Me luovutamme siitä lapsen asemasta käsin oman ruumiimme, omat jäsenemme, Jumalalle vanhurskauden aseiksi. Jumala voi käyttää sinua ja minua. Mitä siitä seuraa? Emme kerskaa ylemmäärin, emmekä toisten vaivannäöstä. Sen sijaan toivomme, että teidän uskonne kasvaessa meidänkin vaikutuksemme kasvaa keskuudessanne niin suureksi, että saamme julistaa evankeliumia teitäkin kauempana oleville, kerskaamatta siitä, mikä on jo valmiina toisten työalueella.
Tässäkin puhutaan siitä kasvusta, meidän vaikutuksemme, meidän kauttamme. Me saamme julistaa evankeliumia kauemmaksi ja kauemmaksi, aloittain läheltä. Ajattele sitä hetkeä, palataan vielä sinne oman elämämme uskoon tulon hetkiin. Joku oli nähnyt vaivaa, joku oli jo kauan sitten julistanut sanaa, että se joku henkilö, joka sitten tuli sinun kohdallesi, ja ne henkilöt olivat kuulleet evankeliumin, jotka pystyivät jakamaan sinulle eteenpäin. Mietipä, jos tuo evankeliumin ketju olisi katkenut jossain vaiheessa, eikä olisi saavuttanut sinua. Mutta kiitos Herralle, evankeliumi on saanut levitä Suomen kansan keskuudessa. Ja tästäkin eteenpäin evankeliumi saa levitä. Se saa levitä meidän kauttamme, meidän panostuksemme ansiosta. Se saa levitä myötävaikutuksena monien asioiden tähden. Ja me voimme olla myötävaikuttamassa, että vielä joku saa kuulla evankeliumin. Vielä tulla osalliseksi tästä mehevästä juuresta, tulla osalliseksi siitä kasvusta, jonka Jumala antaa. Jumala kasvattaa. Tässä me näemme hedelmiä, monenlaisia. Hedelmistä puu tunnetaan. Hengellinen kasvu tuottaa sitä hyvää hedelmää meissä. Mietipä hetki, miksi luonto tekee hedelmiä. Miksi luonnossa omenapuu, miksi se tuottaa sen hedelmän? Mitä tuo hedelmä sisältää? Näin syksyllä, kun me puraisemme omenaa, sieltä tulevat ruskeat siemenet. Hedelmän sisältä aukeaa uusi elämä. Ilman hedelmää ei synny uutta elämää. Ilman hedelmää ei kasvu mene eteenpäin. Omenapuu varistaa omenat. Näin jo ensimmäisinä pakkasöinä, hallaöinä, omenoita tippuu ja luonnollisestihan ne maatuisivat, linnut, eräänlaiset eläimet, metsän eläimet söisivät niitä ja kuljettaisivat siemeniä eteenpäin vatsassaan ja näin elämää syntyisi taas uusiin paikkoihin. Puukin joutuu antamaan kauniit hedelmät ja tuottamaan ne, mutta hän joutuu antamaan ne pois, jotta voi syntyä uutta kasvua. Antamisen siunaus, hedelmien siunaus, jota me saamme kokea Jumalan yhteydessä. Jumala kasvattaa sitä hedelmää meissä itse kussakin, että meidän elämämme tuottaa uutta elämää. Saamme olla osallisia siinä ketjussa, mikä tuottaa uutta. Meillä on jokaisella oma osa siinä Jumalan lapsena, tavalla taikka toisella. Me olemme luomassa uutta. Olemme antamassa omastamme, jotta voi tapahtua jotain. Se pätee myös aivan käytännönkin antamiseen. Täällä viidennessä Mooseksen kirjassa. Anna mielelläsi hänelle. Älköönkä sydämesi olko vastahakoinen antaessasi, sillä lahjasi tähden on Herra sinun Jumalasi, siunaava sinua kaikissa töissäsi, kaikessa mihin ryhdyt. Tämä antamisenkin siunaus, minkä Jumala on kätkenyt. Kun me tuotamme hedelmää, hyvää hedelmää hänen lapsinaan, me voimme myös
antaa sitä eteenpäin tarpeessa oleville. Me voimme siunata hengellisesti toinen toisiamme, ketkä tarvitsevat hengellistä siunausta. Me voimme jakaa hengellistä hyvää eteenpäin. Ja näin uutta saa kasvaa. Ehkä tässä haluan nostaa tämän kohdan, että älköön sydämesi olko vastahakoinen antaessasi. Annatpa mitä tahansa, sitä siunausta, mitä Jumala on sinulle antanut. Annat sitten taloudellisesti tai hengellisesti, rukoilet jonkun rinnalla, annat ajastasi toiselle. Tee se ilosta käsin. Tee se rakkaudesta käsin. Tämä on Jumalan tahto. Tällaisessakin Jumala haluaa kasvattaa meitä pois itsekkyydestä, pois sellaisesta minä-minä-ajattelusta. Luovuttaa omasta, mitä olemme saaneet, jotta siunauksen saisimme. Jumala ei ole siunausautomaatti, että siunauksia odotellessa vaan teemme sitä ja tätä, vaan kun meidän sydämemme tekee rakkaudesta käsin, silloin me saamme iloita myös Jumalan huolenpidosta. Koska Jumala katsoo sydämeen, hän ei katso mihinkään muuhun kuin sydämeen. Me voimme kasvaa monissa asioissa. Olen joitakin ajatuksia vielä tähän koonnut. Ehkä jaan niistä joku toinen kerta. Jaan siitä, kuinka me voimme kasvaa Jumalan antamissa lahjoissa, armolahjoissa. Kuinka me voimme kasvaa Jumalan tuntemisessa. Kuinka me voimme kasvaa Jumalan tottelemisessa. On hyvin monia elementtejä, missä me tarvitsemme kasvua. Ja se on koko ajan tämä elämä kasvun paikkaa, niin kuin tuo saarnan otsikko. Me olemme kasvamassa kohti Kristusta, kasvamassa kohti täydellisyyttä. Ja niin kuin eräänä päivänä tulee täydellistä vajavaisen tilalle, me tiedämme, sinä päivänä, kun me tulemme Jumalan valtakuntaan, kaikki vajavaisuus lakkaa. Jumalan sana ei yhtään liioittele siinä, että meidän päämäärämme on olla yhtä täydellinen kuin Kristus oli. Ja tiedätkö, se eräänä päivänä toteutuu. Eräänä päivänä ei ole enää sitä kamppailua, että minä joudun kamppailemaan oman lihani tahdon mukaan tai sitä vastaan. Enää ei ole sitä kamppailua ja taistelua, jossa koen heikoksi itseni, että en ole voinut tuossa ja tuossa palvella niin kuin olisi pitänyt. En ole tuota ohjetta pystynyt elämässäni noudattamaan. Eränä päivänä tämä kaikki on ohitse. Eränä päivänä me olemme täydellisiä Jumalan kirkkaudessa. Niin kuin Niilo Ylivainio sanoi, että hän ensimmäisenä kun hän menee taivaaseen, hän kiittää siitä, että vanha Niilo on poissa. Se on vihdoinkin poissa. Enää ei tarvitse taistella vanhaa Niiloa vastaan. Vielä yksi Raamatun paikka. Miksi me voimme rakastaa? Miksi me voimme kasvaa? Minä jo kerroin siitä juuren mehevästä elämästä, jonka juuri antaa. Me olemme yhtyneenä Kristukseen. Me olemme sama henki Kristuksessa. Meidän jäsenemme, meidän ruumiimme on annettu ja me annamme vanhurskauden aseiksi Jumalalle.
että evankeliumi saa levitä eteenpäin. Miksi? Mihinkä tai sanaa voisin vielä ja Raamatun paikkaan tämän kiteyttää? Se on ensimmäinen Johanneksen kirja 4 ja 19. Me rakastamme, sillä hän on ensin rakastanut meitä. Nyt kun me käymme ehtoolliselle, muistelemme sitä, mitä tuo murrettu ruumis, mitä tuo murrettu leipä merkitsee. Mitä tuo viini, mitä se merkitsee, että se vuosi sinun tähtesi ja minun tähteni. Että hän rakasti sinua ja minua. Aamen.